se rupeaa tekemään sitä, että niin, koska kokonaiset se on tuo. Mä en tiedä, saanko mä sitä, mä oon ajatellut sitä, että olisi maksuttanut hoitoa, että se ei ole osaa sitä. Ei saisi se niin, se ei saisi sitä. Saanko näitä yleensä aika aloittaa? Joo. Joo, heitä se silleen se nami, että sitten se merkki jää niinku... Jos olisi tossa ja koira tulee tuolla, siitä jos olisi heitä se nami. Sieltä seuraavan kerrasta namilta tulee, että tulee silleen niin toi merkki on aivoilla välissä. Ja sitten kun se on siinä etukossa tässä, niin mä heitän uudestaan namista. Eli se niinku merkki on siinä mun ja koiran välissä. Joo. Ja sitten muutama semmoinen toisto. Sitten voisi lähteä heittelemään niitä vähän eri suuntiin. Ja alkuun, niin kun mä luulen, kun mä tätä merkkiä tehnyt, niin se varmaan saadaan jo. Niin pitää vähän katsoa vaikka sitä sekavasta muuten, että kesken harjoituksen, että ei tule koko aika koira. Joo, verran lähdetään. Mä saan millään mielestä haistaa pois, eikä sitä tätä kymmäämistä. Mutta oletko olet käynyt sen juotamista? Olenhan mä tehnyt sitä juotamista, mutta se ruoka on jotenkin sille niin järjettävän iso. Oletko tehnyt sillä? Lähinnä mä oon tehnyt ihan vaan tätä. Niin. Sehän on nyt Niin.
että jotenkin ei ole tiennyt sillä lailla, että sitä mä en olisi uskaltanut sitten taas, kun olisin pelannut. Ai niin, että mä pidän. Joo, toi lähti niinku tosi helposti sitä tekee. Ja sit vaan pikkuhiljaa niinku nyt jos ajattelee, että se merkki on tässä, se koira tulee täältä. Sit se tarjoaa ehkä tätä kun sä ootat. Ja sit se tarjoaa vähän liikkuutta. Sitten jossain aika hilkaa saat nostaa sen. Ei riitä se, että jos pysähtyy tähän, ja se korjaa tähän. Ja ne ei riitä. Tämä on siitä kiva, että tätä pystyy nyt kotona tekemään, että ei vaadi niin paljon sillä Ei vaadi. Ja sitten jos tuntuu, että siinä tulee semmoinen, että se tulee joku klikki, että nyt se tuli hirveästi tulee epäonnistumisia. Sitten se tekee taas muutaman katlauksen sille, että heittää sen palkan tonne, jolloin se merkki tulee ja välillä väkisinkin sen aventamatta, että tulee sen luokse. Niin saadaan taas niin hyviä onnistumisia siihen koiralle. Se varmasti katsoo, jos on yhtä epäonnistumisia. Mutta on yleensä sellainen, että se ei oikein sillä lailla onnistu, mutta se saattaa joskus mennä, kun me ollaan nyt oikeastaan vasta ruvettu taas enemmän naksuttelemaan. Se oli joskus sellainen, että jos muutin naksuttimeen naaminen, niin se olisi varmaan vähän puoltunutta odottaa kerran. Joo. Mutta nyt se on vähän oppinut. Joo. Sitäkin mä oon ehkä ajatellut, tai pelannut, että jos se tekee sen, että se vaan niin jähmettyy sitten pitäisi. Mutta nyt se kyllä niin selvästi on hoksannut, että se pitää. Joo, kyllä mä siis sen, että kun sen merkin tekee niin kuin naksuttelemalla, niin siis taas se, että tämä merkin tehdä näin, ja se, että kaikki mitä tehdään niin kuin naksuttelemalla, niin niistä tulee koirille hauskoja juttuja. Niin se, että kun merkille pitäisi saada niin kuin tosi paljon arvoa, koska yleensä se merkin ongelma on se, että ohjautuksella on ajatukset siellä kapuloilla tai ruudussa, ajatukset on ruudussa, niin se merkki pitäisi itsessään olla tärkeä. Ja sen takia minusta siihen sopii hyvin, että se tehdään seikkailun ohjelma, saa sen itse oikeuttaa. Silloin saa tosi paljon toistoja. Niin, helposti. Ja sitten se, että jos se niin kuin, on useamman koiran opettanut niin kuin kiertämällä sen merkin, niin niistä on niin kuin muuten tullut niin kuin mun mielestä hyviä siitä lopputuloksesta. Mutta se tilanne, että se, vaikka ohjatus on noudussa, se koira juokseekin merkki ohjaa sinne kapuloille, niin ne koirat ei niin kuin osaa sitä merkkiä sieltä sitten eri suunnasta tehdä. Jos se on opetettu sen kiertämisen kautta. Onkin tilanne, että kapulat on tuolla ja mä oon tässä merkki tossa ja koira on niin merkki ja kapuloiden välillä, mutta pitäisi sieltä saada ohjattua se merkille takaisin. Niin just, että saa niin luvan lähettää kapuloille, niin se on se tietenkin sen voisi opettaa erikseen, mutta se pitää nyt opettaa erikseen, että sen, jos on merkin tekee jollain seikkailulla, niin on alusta asti hakee siinä on se merkille erikseen. Saa vaikuttaa. Niin. Se ei ole ihan tavallinen olavatti kyllä. Niin hirveän hauskaa mä näin koira. Se on just sellainen, että se... Niin. Se on siitä kiva, kun se on vähän mutkiaivo. Niin se niinku... Siinä mielessä on helppoa, että kun se jonkun oppii, niin se ei lähde sillä säältä. Siinä mielessä se on ollut vaikea taas opettaa tuohon naksutteluun, kun se on ollut taas eri. Mutta toi, että nyt kun se on oppinut niin ohjelmaa tuolla tavalla, niin pitää olla sitten työstää. Mutta joo, semmoiset mutkiaivot, joista on kyllä nyt siihen hyviä. Varsinkin, jos ajattelee jotain kisakoiraa, niin ei lähde säätää. Niin, joo. Et mun edellinen oli sellainen, että se saattoi just koetilanteessa jotain tarjoa. Tämä on sellainen, kun se on joku oppinut, niin luottaisi, että se tekee kokeisesti. Sitten joskus on ollut vaikeaa se, että miten sä saat sen kuussa. Esimerkiksi Tunnalimaan se on ollut joskus valmista. Mutta sitten kun se hamppu syttyy, niin se joo. Se ei sytty uudestaan toiseensa. Ei. Joo. Joo.
Sitten kun on vaan sanoa opetettua, niin ei lähde heti. Niin sieltä kato ei ikinä ne tehnyt tommoista, mutta teki sen niin isoissa ekaa kertaa. Siellä kanssa sitten se tuli tuohon mun vierelle ja 1-2 Markka sanoi, se niin jätätti askeleen ja sitten se hyppäsi. Se hyppäsi aina molemmat tasolla. Ja sitten se tuli taas eikä se siis sekään edes napsimaan eikä mitään, vaan kuuli, kun se niin rapsahti ylös ja rapsahti alas taas tuosta. Joo. Sitten tietenkin, että jos tuntuu, että tuohon merkkiin niin on hän opettanut tuollaisen kohodatensin nahkan, voit saada sen taakse ja sitten tai oikeisen paikan asettaa tuon tähän työstä, että se kyllä lähtee sitä tekemään. Mutta sitten jos tuntuu, että siinä tarvitsisi vielä tai lisää vauhtia, niin kyllä sinne voi välillä tehdä kello yllättävän valkkaa aina niin. Että ei se sitten vaikuttaa niin, että siitä kun se ottelee. Sitten siellä on kuitenkin se ajatus, tai silloin jo ajatus, ja niin se suoristetaan sille.